Hyvää iltapäivää. Ja aiheena on tämä asiakaslähtöisten palvelujen kehittäminen. Ja tässä mä niin kuin paneudun semmoiseen yhteistyöhankkeeseen asiakasohjauksessa, että mitenkä siellä voi RAI-tietoa hyödyntää. Ja tässä kartassa nyt näkee nämä meidän yhteistyökumppanit, että tässä on ollut mukana Kainuun, Eksoten, Tampereen, Oulun asiakasohjaukset. Ja meillä oli lähtökohtana, kun lähdettiin tekemään tätä hanketta, niin tavoitteena se, että myös ne asiakasohjaajat voisivat hyödyntää tätä RAI-tietoa ja samoin tämä palvelujärjestäjä. Ja me lähdettiin silloin, kun meillä oli ne ensimmäiset työpajat, niin lähdettiin miettimään sillain, että tähän palvelujen järjestäjän näkökulmaan olisi tietokanta ja sitten tähän asiakasohjaukseen siellä tietokannassa olevat tiiviste. Ja tähän mä vielä palaan, että nämä voi olla nämä tämmöinen tiiviste, mitä se nyt tarkoittaa, niin yritän valottaa sitä tässä esityksessä. Mutta se, mikä meillä oli ihan siinä alussa huomattiin, se, että meillä on tätä RAI-tietoa käytössä. Mutta se, että me tarvitaan myös tietoa siitä, että minkälaiset nämä asiakkaan palvelutarpeet on ja minkälaisia palveluohjausratkaisuja on tehty. Tämä on sama kuva, mikä Eeva Päivärinnalla oli tuossa aamupäivän esityksessä, ja tämä on ihan tarkoituksella. Eli kun Eeva vei tähän asiakasohjauksen asiakassuunnitelmaan omassa esityksessään, niin tässä missä mä niin kun lähden puhumaan on tuon keltaisen neljön tuon piste, mikä tuommoinen, niin sen sisällä. Eli silloin kun me käytetään asiakasohjauksessa tehtyjä arviointeja, niin silloin me ollaan siinä vaiheessa, että on tämä asiakkaan ohjaus- ja palvelutarpeen arviointi, että meillä jäi tästä hankkeesta asiakasohjauksesta pois se neuvonta. Ja tavallaan tämä kuva, mä yritän nyt tätä vähän valottaa, niin on tuo, mikä äsken oli siinä, että se asiakkaan ohjaus ja palvelutarpeen arviointi. Mitä tuossa aamupäivälläkin tuli näissä puheenvuoroissa esille, Harjetti nosti tätä keskustelua ja että meillä olisi semmoinen vuoropuhelu, niin tässä yritetään tässä kuvassa tuoda sitä esille, että siinä on tuo asiakasohjaus ja sitten siinä on tämä iäkäs ihminen, joka on tullut tuonne asiakasohjaukseen sen takia, että hän ei pärjää siellä kotona. Ja hän on mukana sitten tytär ja sehän tuo taas sitä näkyviä, että kun äiti pelkää kaatumista, että siellä kotona on, sen takia tulee se tunne, että mä en pärjää. Ja silloin kun lähdetään miettimään, että mikä tälle asiakkaalle on se oikea ratkaisu, niin silloinhan pitää ottaa mukaan siihen ratkaisun tekoon tämä asiakas, mutta myös hänen läheisensä. Ja silloinhan me lähdetään niin kuin kartoittamaan sitten sitä, että miten tämän asiakkaan voimavarat, toimintakyky, tämä arkisuoriutuminen on, mutta myös tämä asuinympäristö. Ja tässä voisi ajatella se, mitä Eeva toi sen CGA:n, niin tässä kohtaa niin kuin miettiä sitä mallia, että tuossa kohtaa tulisi niitä asioita. Me saadaan aika paljon, mitä siinä mallissa nousi asioita ihan tästä arviointitiedosta. Ja sitten myös kartoitetaan se, että miten tämän läheisavun, että onko sitä kuinka saatavilla, että saadaan se tälle asiakkaalle hyvä ratkaisu. Mutta silloin kun me keskustellaan tuossa vielä kestää, mikä tässä on tämä keskustelukohta, niin sitten myös lähdetään niin kuin miettimään tuota palveluvalikkoa. Ja tuo palveluvalikko, mikä on tässä oikealla, niin voisi ajatella, että se on semmoinen niin kuin yhteistuotanto, monituottajuus. Eli siellä on näitä yksityisiä, julkisia, kolmannen sektorin palveluja. Sieltä niin kuin mietitään sitten sitä, että mikä on tälle asiakkaalle se oikeanlainen ratkaisu. Tuossa on kuviossa yritetty tuoda esille, että siellä on ateriapalvelua, lääkehoitoa, terveydenhoitoa, sitten on apuvälineitä, siivouspalvelua ja sitten kuntoutusta. Mutta sitten tämä lähtökohta, että meillä oli tämä ajattelu, tämä kaapoajattelu taustalla, kun lähdettiin miettimään tätä tämmöistä tietotuotetta tänne asiakasohjaukseen. Ja meillä lähtökohtana on nämä Oulu Screenerin avulla tehdyt arvioinnit.
Ja lähtökohta tähän tekemiseen on ollut tämä Maple. Ja tässä kuviossa mä oon yrittänyt tuoda sitä, että miten me on lähdetty tätä pohtimaan. Eli tämä Maple Vitonen, mikä tässä on, niin tämähän kertoo sen palvelutarpeen, että onko sitä vähän vai onko erittäin, onko se erittäin suurta se palvelun tarve. Niin tätähän paljon käytetään eri kriteerien pohjana. Mutta silloin, kun me halutaan vielä enempi tietää sen asiakkaan sitä palvelutarpeesta, niin silloin tulisi kyseeseen hyvin tämä Maple 15. Siinä tulee näkyviin enempi se, että tulee vähän ehkä ongelma lähtöisesti, että onko siellä semmoisia tilanteita, mitkä pitää huomioida siinä ohjaustilanteessa. Ja se, että jos ajatellaan, vaikka ottaisiin esimerkkinä tältä jonkun näin, että mitenkä tämä päästään ennen tuonne ryhmittelyyn. Eli vaikka tässä alussa, kun on tämä vähäinen palvelutarve, niin sehän tarkoittaa sitä, että tämä asiakas on omatoiminen siellä arjessa. Mutta silloin, kun se palveluntarve kasvaa, vaikka tuo suuri palveluntarve, niin sitten se tulee näkyviin se, että tällä asiakkaalla voi olla päivittäisen päätöksenteon ongelmia, mutta ei ole näitä käytösoireita. Tai että on joku kliininen ongelma, että on paine tai säärihaava. Mutta näitä, kun ajattelee, että tässä on 15, että silloin kun me lähdetään miettimään työvälinettä, että millä me tarkastellaan niitä asiakkaiden tarpeita ja miten se näyttää, että minkälaisia ratkaisuja me on tehty siellä asiakasohjauksessa, niin tuon aika paljon. Että sitten on lähdetty ryhmittelemään näitä alaryhmiä sillä tavalla, että ne kuvastaa vähän samanlaisia siinä ryhmässä, siinä segmentissä, on ne, joilla on samantyyppiset palvelutarpeet. Ja näitä on tämä 8. Ja että jos katsoo vielä se, että miten nämä rakentuu, niin aika paljonhan tuossa on näkyvissä se, että voi olla yksi alaryhmä muodostaa tämän yhden segmentin, niin kuin tämä oma toiminen. Mutta jos katsotaan tuo rajattu avun tarve, tämä segmentti, niin siellähän onkin jo monenlaista palvelun tarvetta, että on tätä arkitoiminnan ongelmaa, ja sitten on tämä arkitoiminnan ympäristö- ja lääkityksen ongelmaa, ja sitten on tätä päivittäisen päätöksenteossa on sitä probleemaa, ja on kliinistä ongelmaa, tämä paine tai säärihaava, ja sitten voi olla tätä käytösoireista, mutta on toimintakykyinen. Eli mä oon yrittänyt tuoda noilla väreillä vähän, että miten tämä rakentuu näitä segmenttejä. Ja se, että tämä on semmoinen tavallaan runko itsellä, että minkälaisia tämä tuo esille, että minkälaisia ne asiakkaiden palvelutarpeet on, mutta eihän tämä riitä. Ja me lähdettiin tässä hankkeessa sitten, että me tehtiin näihin asiakasohjeille semmoinen tiedonkeruu semmoisella erillisellä lomakkeella, että siinä heillä oli he miettisivät asiakasohjauksessa, että minkälaisia asiakkaita, vaikka on tämä omatoiminen, sitten oli tämä lievä avun tarve ja nämä muutkin segmentit, ja miettii, että minkälaisia asiakkaita heillä oli näissä eri ryhmissä. Ja sitten he miettivät sitä, että minkälaisia palveluratkaisuja on tehty. Ja siitä pystyy kasaamaan vähän semmoista tietoa siitä, että saadaan näkyville, että vähän enempi, että minkälainen se asiakas on, minkälaiset tarpeet hänellä on ja minkälaisia palveluohjausratkaisuja on tehty. Ja sitten siitä vielä tehtiin sen pohjalta semmoinen, parannettiin sitten, että vedettiin vähän yhteen, kun niitä tuli jonkun verran, ja laitettiin vielä toiselle kommenttikierrokselle, mutta lisättiin siihen myös semmoinen kysymys, että mitä mittareita käyttäisit, RAI-mittareita, missäkin näissä eri segmenteissä. Ja sieltä me saatiin todella semmoista hyvää tietoa, ja se täydentyi nämä ryhmät, että mitenkään lähdetään miettimään siellä asiakasohjauksessa, minkälaiset nämä asiakkaat näissä segmenteissä on. Ja tässä tuo lähtökohta oli hyvä, että meillä oli tämä RAI, että minkä pohjalle me tehtiin tämä Maple, mutta me tarvittiin siihen vielä lisää sitä tietoa. Ja tässä on nyt tuosta esimerkki tästä, mitä, miten tämä on rakentunut, tämä omatoimiset asiakkaat.
Eli sillain tämä kuvaus, että minkälaisia nämä tyypillisiä asiakkaita on nämä omatoimiset, niin tähän on nostettu tämmöisiä näin, että asiakas on usein yksin asuva, aika lailla on naisia etupäässä ja sitten leskeksi jääneitä. Ja sitten he koki sitä yksinäisyyttä, turvattomuutta. Mutta siellä taustalla olikin se, että oli nämä sosiaaliset kontaktit aika vähäisiä ja sitten läheisverkosto oli myös vähän. Mutta sitten oli myös vähän erakoitunut sinne kotio ja siihen oli taas erinäisiä syitä, että saattoi olla se, että oli kipua tai sitten että oli tämä asuinympäristö, että asui kolmannes kerroksessa, ei ollut hissiä, tavallaan jäi sillä vähän sinne kotio tai sitten oli tämä alavireisyys. Ja sitten minkälaisia palveluohjausratkaisuja oli tehty, niin on se, että pitäisi niin kuin lähteä miettimään, selvittää tarkkaan nämä asiakkaan sairaudet, että onko siinä jotain muutosta, onko alkavaa muistisairautta tai onko se alavireisyys, että se on vähän menee masennukseen päin. Ja sitten myös, että kartoitetaan tämän kodin ja lähiympäristön olosuhteet. Mutta myös sitten, että lähdettiin miettimään myös sitten näitä asiakkaan voimavaroja, että ne huomioidaan ja kannustetaan tätä asiakasta sen oman toimintakykyisen mukaan siihen omatoimisuuteen. Ja haetaan niin kuin yhdessä sitä ratkaisua. Mutta myös sitten teknologian hyödyntäminen ja tässä palveluohjausratkaisussa huomioidaan nämä asiakkaan lähellä toimivat, nämä ryhmätoiminnat, lähitorit ja palvelukeskukset, mitä Eeva toi omassa esityksessään näiden lähitorien merkityksen, niin nämä huomioitaisiin myös niin kuin tässä kohtaa. Ja sitten tässä palvelun tuottajana on ensisijaisesti yksityiset palveluntuottajat ja kolmas sektori. Ja sitten tuonne oikeaan sarakkeeseen on sitten vähän laitettu, että mitä mittareita, RAI-mittareita tässä segmentissä ehkä kannattaa katsoa. Ja kun puhuin tuossa alkuun sitä tiivisteestä, niin sehän tarkoittaa, että siinä on semmoinen kooste ja sitten tästä aihealueen keskeisistä tiedoista ja tässä on tehty sitten tästä asiakkaiden palvelutarpeesta tämä tiiviste. Ja tuossa, kuinka toi näkyy teille, joo, niin tuolla vasemmalla on tämä, että sieltä pystyy valkkaamaan sitten ton aina sen, minkä segmentin tai ryhmänsä haluat valkata. Ne ei tule kaikki kerralla näkyviin, vaan sä valkkaat sen yhden. Ja sitten tuolta RAI-mittareista pystyy valittamaan sitten, että mitä tähän haluaa. Että se, mitä me niinku lähdettiin miettimään, että se voi olla, että onko toi liian ohjaava, että me laitetaan siihen, siinä on jo kuitenkin aika paljon mittareita, niin hakee siitä, mitä ajattelee, että mikä kuvaisi sitä, että pystyisi niin kuin tarkastelemaan sen siinä oman asiakasohjauksen tiimin, että miltä nämä näyttää, koska siinähän on tavallaan näkyvissä niitä tehtyjä palveluratkaisuja. Ja tässä tiivisteessä se, että miten tässä niin kuin tulee näkyviin, niin tässä tulee niin kuin pystyy sitten tekemään tämmöisen kuvion tai tulee taulukoita. Ja tästä mä oon poiminut tästä ryhmästä sitten tällaisia asioita, että sairaalahoito tai käynti päivystyksessä tuntee itsensä yksinäiseksi, avun tarvetta lääkityksestä suoriutumisessa, pitää terveydentilansa huonona. Kuinka moni täältä on nyt, joka on asiakasohjaaja? Muutama, joo. Voisi niin kuin lähteä miettimään sitä, että onko tässä teille niin kuin sitten siitä niin kuin tieto, jos te työskentelette siellä, että tulee tämmöisiä, niin mitä tämä tieto teille kertoo? Tähän näyttää sen tilanteen, mutta mitä näille sitten tehdään? Onko niin, että pitäisi lähteä miettimään, että se palveluvalikossa on vähän erilaisia kuin se, mitä niin kuin aika paljon tänä päivänä on, että pitääkö siihen yksinäisyyteen, turvattomuuteen, että mitä se on se palvelu, joka auttaa sitä ihmistä eteenpäin. Onko siinä se, että etsivä vanhustyö, mikä nyt on ne hanke menossa, että olisiko siitä siihen, että tässä varmaan niin kuin lähtee miettimään sitä, että onko ne siinä palveluvalikossa tälle ryhmälle ne palvelut aivan ihan oikeat tai niin kuin riittävät. Että se lähtisi sen ihmisen tarpeesta, eikä välttämättä siitä, että mitä meillä on tarjolla.
Sitten mä otin tähän toisen erilaisen ryhmän, tämä romahdusvaarassa olevat asiakkaat. Ja tämä oli se, mitä siinä aikaisempaa, niin kuin toinen, että tässähän on monenlaisia, että mitä tässä on tässä ryhmässä näitä asiakkaan, niitä palvelutarpeita. Ja tähän on niin, sitten lähdetty niin kuin vetämään yhteen, että tässä on myös tämä, että asiakas kokee yksinäisyyttä ja turvattomuutta. Voi olla tätä haasteellista käyttäytymistä, vaeltelua, huutelua. Ja sitten tämä asiakkaan toimintakyky vaihtelee. Ja sitten voi, asiakas voi kaatulla tai esittää virtsan karkailua. On tai on masennusta tai aloitekyvyttömyyttä. Asiakas voi pitää terveydentilansa huonona, mutta hänellä ei taas ole motivaatio hoitoon tai tutkimuksiin. Ja myös voi olla tämmöistä sairauden tunnottomuutta. Mutta myös voi olla semmoinen asiakas tässä, että on toimintakykyinen eikä ole muistisairautta. Eli tässä on monenlaisia asiakkaita tässä ryhmässä. Ja sitten kun lähdetään katsomaan, että mitä palveluratkaisuja tässä on tehty, niin tässä, niin kun lähdetään, tässä kohtaa niin kun huomioidaan tämä omaishoidon mahdollisuus, läheisapu. Ja se, että nämä palvelut on räätälöitävä täsmällisesti niihin, mitkä raja-arvioinnissa ongelmiksi nousevat. Ja sitten tässä myös tuetaan tätä kotona asumista, mutta keinot saattavat olla pieniä tai ne tuntuu meistä pieniltä, mutta niillä voi olla suuri vaikutus. Ja voi olla näitä kodin muutostöitä ja sitten voi olla tämä päivätoiminta. Taikka sitten on tämmöinenkin palveluratkaisu, että käytää kotisairaanhoidosta tarpeen mukaan siellä kotona. Ja sitten täällä oikeassa on näitä RAI-mittareita, että niin kun lähtee miettimään, että onko nämä sellaisia, mistä niin kun tulisi näkyviin tämä. Että kaikissa ei kannata ottaa samoja mittareita näissä ryhmissä, vaan lähtee enemmän tästä kuvauksesta, että minkälaiset ne asiakkaat on, minkälaisia palvelutarpeita. Niin se, että sen mukaan yrittää vähän tarkastella, että miltä se näyttää. Ja tähän on poiminut sitten tähän segmenttiin, että nämä tuntee itsensä yksinäiseksi, kotiympäristöt on jokin ongelma, sitten on tämä läheisapu, mutta siinä on jatkuvuusriski. Ja sitten on tämä haasteellinen käyttäytyminen. Ja tuossa kun katsoin, että tavallaan tämä tuo tämän näkyville, mutta mitä tämä tarkoittaa, mitä meidän pitää näihin niin kuin lähteä miettimään niitä ratkaisuja. Eli tämä oli niin kuin siihen tavallaan siihen asiakasohjaajalle, mutta sitten se palvelujärjestäjä, joka tavallaan tarvitsee välineen siihen koordinointiin ja seurantaan. Niin tässä olen tehnyt tämmöisen kuvan, että tässä on nämä kaikki segmentit näkyvissä ja tässä on tarkastellut tämä, että läheiset kuormittuneet, ei tyydyttävä tilanne ja se on toi vaaleampi vihreä. Ja tässä huomaa, että näissä on eroja, kun katsotaan näitä eri näitä segmenttejä. Ja se lähtee jo siitä, että koska ne on erilaiset ne asiakkaiden tarpeet, kun tätä on niin kuin hyödynnetty, että miten tästä saataisiin niin kuin näkyviin se, mikä näissä ryhmissä on se oleellinen sen asiakkaan tarve. Ja sitten toi sairaala- ja päivystyskäynnit, niin sitten se on toi tummempi vihreä. Mutta se, mitä mä yritän tuoda tässä kuvassa, on se, että on, tässä tulee niin kuin näkyviin, että meillä pitää olla erilaisia ratkaisuja, erilaisia palveluvalikossa, erilaisia noita, mitä meillä on käytettävissä. Jos meillä lähtötilanne tulee siellä, että mitä me ruvetaan, mikä oli se alussa, että se palvelu ohjaa sen asiakkaan ja sen läheisen kanssa ja siinä mietitään, että mikä on tälle ihmiselle hyvä, niin täällähän se tulee loput sitten näkyviin, että kun ruvetaan seuraamaan, että onko meillä riittävästi oikeanlaisia palveluja, tai niin mä ainakin ajattelisin, että pitääkö tuonne palveluvalikkoon lähteä miettimään uudenlaisia palveluja. Ja toinen, tässä otin tämmöisen kuvan,
Että tässä on toi harmaa, mikä tuossa on ihan alhaalla, niin siinä on, että ei ole palvelua, sitten toi keltainen on läheisapua ja sitten on näitä, on kotihoitoa ja sitten on tukipalvelua. Ja näissäkin näkee, että näissä on vähän eri lailla niin kuin näkyvissä näissä eri segmenteissä. Mutta se, että mitä me on tähän asti nyt tässä päästy, että me ollaan nyt aika pitkällä näiden uusien työvälineiden kanssa, mutta mitä meillä vielä on tehtävissä yhdessä näiden meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, niin on se, että me saatiin se palaute, että tämä työvälineet on helppo ja selkeä käyttää. Mutta se, että mikä meidän pitää täällä meidän päässä kiinnittää, on tämä meidän miten me ilmaistaan nämä asiat, että me varmaan vähän sorrutaan aina tähän niin sanottuun RAI-kieleen. Että asiakasohjauksessahan on paljon myös semmoisia asiakasohjaajia, välttämättä ei ole kauhean tuttu tämä RAI, mutta kun se, että enempihän siinä on tärkeää, että me saadaan näkyville ne asiat, eikä se, että meillä on se väline, vaan se tieto. Niin se, että meidän pitää vielä tuohon vähän paneutua, että miten me noita esitetään näitä eri asioita tässä tiivisteessä ja samoin siellä tietokannan puolella. Ja se, että tämä on nyt rakennettu tämän screener-välineen tietoon, niin jatkokehitystyönä meillä on se, että kun asiakasohjauksessa käytetään myös eri muitakin RAI-välineitä, niin millä me saadaan se kaikki tieto tähän samaan tuotteeseen niin, että pystytään tarkastelemaan asioita. No niin, kiitos Rauha. Mukavasti jätit tilaa keskustelullekin. Tämä virittää meitä vähän toisenlaiseen RAI-tiedon käyttöön kuin se, että meillä on säännöllisessä palvelussa olevia kotihoidon tai ympärivuorokautisen hoidon asiakkaita. Siis nämä on ihmisiä, joille tehtiin arviointi ja sitten siitä seurasi jotakin. Minkälaisia kysymyksiä, innostuuko joku sieltä salista ottamaan ensimmäisen vai otetaanko screeniolta, josko sinne olisi saatu kysymyksiä? Ei ollut vielä kukaan kirjoittanut meille verkkoon kysymystä. Sitä suurempi haaste salissa ja sielläpä onkin toinen rivi edestäpäin. Ei, kyllä, ensinnäkin täytyy puhua mikrofoniin, jotta se menee myöskin verkkoon tuolta Stenkan palvelun kautta. Ja etäosallistujatkin saavat sen ilon. Joo, terve. Mä oon Kirsi Kinanen Uudenmaan senioripalveluista. Mä olisin kysässyt, tuossa oli ikään kuin se, että mitä kunta tai se kuntayhtymä pystyy palvelua tarjoamaan sitten sille avun tarpeen tarvitsijalle, niin on kuullut siihen myöskin tämmöinen kodin muutostyöt, että jos on esimerkiksi asuu niin hankalassa talossa, että siellä tarvitaan tehdä muutostöitä, että siellä kotona pärjää, niin onko siinä myöskin semmoinen mukana? Nehän tulee varmasti siinä keskustelussa, mitä toikin, mitä me saatiin se palaute, niin siinä jossakin tuli se, että missä korostuu tämä muutostöiden tarpeellisuus, että jotain niihin kotioloihin pitää tehdä, niin sehän tulee siinä keskustella ja sitten se, että miten sitä lähdetään sitten toteuttamaan, niin siinä on varmaan vähän erilaisia ratkaisuja. Mutta kyllä, mutta se ei tule näissä kaikissa, että kun tässä meillä oli niin kuin lähtökohtana, että me haettiin tätä ryhmittelyä sillain, että mitä oleellista on niin kuin näissä kaikissa ryhmissä, niin joissakin näissä nousee tämä just tämä muutostyön tarpeellisuus. Tämä ainakin pitää niin kuin miettiä. Juuri tuollaisia haasteita asiakasohjaajalla, mistä löytyy se neuvo, joka voidaan toteuttaa. Onko meillä muita kysymyksiä? Mä esitän kysymyksen, Rauha. Sä
Tuossa viimeisessä diassa nostit esiin sen, mitä näille ihmisille oikein tapahtui. Ja siinä totta kai on niin, että ne, joilla on hankalasti hallittavia palvelutarpeita, niin nehän usein sitten päätyi ympärivuorokautiseen hoitoon tai ainakin säännölliseen kotihoitoon. Mutta se, että myöskin, että jokaisesta segmentistä löytyi ihmisiä, jotka sitten 4 kuukautta myöhemmin oli ihan toisen näköisessä palvelussa kuin mitä voisi odottaa vaan sillä segmenttikuvauksella. Haluatko siitä kommentoida mitä? Tarkoitan siis, että se, että henkilö on omatoimisen näköinen tällä tarvesegmentillä, ei mitenkään takaa sitä, että hän 4 kuukauden kuluttua on kotona ilman mitään palveluita. Joo, se on totta. Mutta se, mikä siinä, minkä takia mäkin tähän otin tämän omatoimisen, niin me monesti ajatellaan, että se omatoiminen, että sillä on hyvät fyysiset toimintakyvyt, mutta se, että mikä sen sitten laukaisee sen palvelutarpeen, että siinä tulee, että tarvitsee jotakin siihen, että mikä hänen ongelmansa on. Ja jos sieltä aika lailla nousee se yksinäisyys, turvattomuus, niin onko se se, että me lähdetään sitten käymään enemmän sitten näissä sairaalassa tai polilla polikäyntejä tulee, vaan se, että pitäisikö meidän lähteä enempi miettimään, kun mä näkisin, minkä takia mä nostin tämän ryhmän, on se, tämä on myös semmoinen ryhmä, mikä kannattaisi vähän niin kuin ennakoida siihen, että kun jos hän saa sen, mikä hälle on se oikea ratkaisu siihen tarpeeseen, niin välttämättä ei tule isompaa palvelun tarvetta ainakaan kovin äkkiä. Mulla tuli mieleen se, että kun nyt sitten asiakasta kuunnellaan ja kysytään häneltä, mitä hän tarvitsee. No mitä sitten, kun on kognitioltaan heikentynyt asiakas, joka on sitä mieltä, että vaikka mitä saataisiin RAI-mittareilla näkyviin, niin hän on sitä mieltä, että hän ei tarvitse mitään apua, koska kyllä hän pärjää. Niin mitäs tämmöisen kanssa sitten toimitaan? Miten osataan olla hienotunteisia, puhuu tytär, jonka vanhemmat on molemmat Alzheimerin tautia sairastavia ja on nähnyt kokemuksesta tämän tilanteen. Mä nyt heittäisin pallon sinne saliin. Siellä oli joitakin ihmisiä, jotka oli asiakasohjaaja, asiakasohjauksessa. Niin miten te, mitä Sari esitti tuon kysymyksen, niin miten te tähän niin kuin toimitte? Ja vaikka ei olisi asiakasohjauksessa, vaan toimisi kotihoidossa tai olisi näiden johtaja, niin sama haastehan siellä on. Meillä on ihmisiä, jotka luulevat selviytyvänsä ilman mitään. Rohkeasti vaan. Onko jollakulla hyviä ratkaisuja? Lahna Lampilahtinen, Minna VS, vanhus- ja vammaispalvelujohtaja Vantaa. En tiedä, onko hyviä ratkaisuja, mutta meillä pitäisi olla paljon muitakin ratkaisuja kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Eli niin kuin kaipaisin eniten tähän asiakasohjaukseen ja kaiken muun meidän työntekijöiden tueksi sen, että meillä olisi esimerkiksi Uudellamaalla ja kaikissa muissa maakunnissa niin tämmöinen, en tiedä onko se rekisteri, mutta joku tämmöinen palveluvalikko, missä olisi esimerkiksi tämmöisiä ennaltaehkäiseviä palveluita. Eli että aina kun ihminen tai se asiakas tai omainen, niin kun hänelle pystytään niin kuin kertoa minkälaisista, mitä on tarjolla. Mutta meidän niin kuin ne palveluvalikko monesti on vaan sitä, että meillä on sosiaali- ja terveyspalveluita. Eli ainakin nyt Vantaalla tehdään kovasti töitä, tulee sote tai ei, niin sen niin kuin tekemiseksi, että miten me saamme järjestöt ja esimerkiksi vanhuspuolenkin järjestöt mukaan siihen, koska he tekevät valtavasti tämmöistä niin kuin ennaltaehkäisevää työtä ja miten me saadaan ihmiset niin kuin liikkeelle pois sieltä kotoa, eikä niin, että me tarjotaan aina ensimmäisenä kotihoitoa. Mutta miksi meillä on niin paljon kotihoidon näitä satunnaisia asiakkaita, ja joilla käydään harvakseltaan, on se, että meillä ei ole siellä palveluvalikossa mitään muuta kuin se kotihoito. Mutta joku tämmöinen, ja sitten se valikko olisi sen kaltainen, että se ei olisi vain sanoja peräkkäin, vaan että se olisi interaktiivinen ja voitaisiin niin kuin näyttää sieltä videoita jostakin tuolijumpparyhmästä, joka on siinä ihan niin kuin kulman takana. Että niin kuin jotenkin se markkinointi. Mutta jos me vaan niinku
aina sitä kotihoitoa, niin sitten se on sitä kotihoitoa. Haluaisitko sä, Miia, sanoa tähän jotain, kun sä oot siellä ikäneuvos, että sä ootte näitä asioita niin kuin miettinyt ja pohtinut, niin... Juu, hei vaan kaikille. Eli Päivärinta Miia ja vastaava sairaanhoitaja Tampereen kaupungilta kotihoidon puolesta. Ja no meillä on ensinnäkin asiakasohjauksessa aika pitkälti varmaan mitään viisasten kiveä varsinaisesti ole, mutta usein lähdetään tällaisessa niin sanotussa haastavassa asiakastilanteessa siitä, että saataisiin sille asiakkaalle joku. Eli vaikka nähdään se palvelun tarve, että se on hyvinkin suuri ja asiakas ei sitä ota vastaan, niin yritetään pitää sillä jonkin näköinen pieni, oli se sitten kertaviikkoinen käynti tai joku yhteydenotto, että tämän asiakkaan tilanne pysyisi niin kuin sen asiakasohjaajan hanskassa tavallaan. Eli hän olisi jotenkin koko ajan herkillä siinä, että mitä tälle asiakkaalle kuuluu ja miten hänellä menee. Ja toinen vastaus tähän palveluvalikkoon, niin Tampereen kaupungilla on ollut aika pitkään tämä kotitori siellä, eli taitaa olla Luonan tällä hetkellä tämmöinen yksityisesti tuottava, ja heillä on palveluvalikko. En tällä hetkellä osaa sanoa, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Sieltä löytyy kotihoitoa, sieltä löytyy omaishoitaja, palvelusetelituottajia, ja siellä on tarpeen vaatiessa myöskin saa kokin kotiinsa, jos ymmärtää sitä sieltä etsiä. Eli se löytyy sitten tosiaan kotitorin alaisten asiakasohjaajien takaa.